Henri Toivosen MM-kausi näytti todella jatkuvan onnellisten tähtien alla. Ruotsin osakilpailussa hän otti johdon ensimmäisen ajopäivän iltana ja kolmas peräkkäinen voitto vaikutti olevan tulossa. Tällä kertaa ei sittenkään onni hymyillyt. Kisa päättyy konerikkoon. MM-jahti jatkui Portugalissa, jossa Henkka oli päässyt huolella harjoittelemaan. Autojen huimasti kasvaneet nopeudet aiheuttivat täällä jo etukäteen huolta, kun paikallisen yleisön tiedettiin käyttäytyvän erittäin uhkarohkeasti. Pelot kävivät toteen jo ensimmäisellä pikataipaleella, kun portugalilaiskuljettaja syöksyi yleisön joukkoon. Kolme katsojaa sai surmansa ja kaikki huippukuljettajat vetäytyivät yhteisellä päätöksellä kilpailusta. Portugalihan loppui lyhyen tämän onnettomuuden jälkeen ja sitten jos mennään tähän Henkan kohtaloon Korsikalle, niin siellähän se oli aivan ylivoimainen. Että en mä tiedä miten hyvin se voi ajaa siellä, niin kova se voi ajaa siellä, kun se ajoi. No Henkka yleensä oli kaikissa asfalttikisoissa aina asfaltilla, niin ilmeisesti mikroautojen taustaltaan niin hirveän tarkka ajaja ja hirveän sellainen varma asfalttia. Ja hän osasi käyttää tietä hyväkseen, hän tiesi renkaat, hän tunsi auton käyttäytymisen erot, että Henkan kyydissä asfaltilla oli aina hirvittävän varma tunne, huomattavasti varmempi kuin hiekalla. Oli sellainen tunne, että auto ei millään met tieltä ulos. So, what do you like this rally? I suppose you like because we're going on asphalt. Well, everybody think that I am faster in the asphalt. Well, it's difficult to say because with these new kind of cars with four-wheel drives it's very difficult to do a line. So, it's the same for every driver to drive in the asphalt like in the tarmac, I think. So, everybody is in the same play. Do you think this is dangerous? This rally? Yeah. Yes, sure. Because it is their special stages are in a very bad position sometimes in the mountains, but without protection, without anything. And after with the 400 and 500 horsepower, it's very difficult to drive for 60-80 kilometers continuously, and special stage like these are very dangerous, I think. Kauden viides MM-osakilpailu Korsikkaralli ja sen aatto lähestyy. Miten on harjoitukset sujuneet? Harjoitukset on sujunut auton puolesta oikein hyvin, eli olen ajanut melkein kaikki pikataipaleet kolmeen kertaan ja ilman huolia. Tosi tässä 4 päivää sitten niin löi anginan päälle, eli mun kurkku on oikein tosi kipeä ja kuumetta päällä, että toi fyysinen kunto on pikkusen laskenut. Muuten on kaikki hyvin. Miten et ollut edellisessä osakilpailussa, eli safarirallissa? Mikä siihen oli syynä? Sen oli oikeastaan meidän sponsori osasyynä plus sitten sen, että mä menin ajamaan Euroopan mestaruuskilpailun Kostasmerallina ja Sardinia, missä viime vuonna loukkaannuin, niin kuin suomeksi sanotaan, niin akat pois, eli piti hoitaa vähän vanhoja velkoja. Kuinka paljon pidät tästä kilpailusta? Tämä on varmasti sinulle aika hyvä, kun on noin paljon asfalttia. Kyllä mä asfaltista pidän, mutta täällä on nyt aika poikkeuksellinen olosuhde. Täällä on viikko, jollei puolitoista satanut vettä oikein kovasti, ja kun nämä tiet tai pikataipalle taitaan kaikki tuolla vuorilla, niin siellä on vuoren seinämät murtunut ja näin ollen niin on paljon soraa sekä mutaa tien päällä. Eli täällä ei puhdasta asfalttia periaatteessa ole, mistä mä pidän. Että olosuhteet on aika vaaralliset, mutta en mä tiedä,
se on tietysti sama kaikille. Kuinka raskas tämä on MM-rallina verrattuna muihin? Onko tämä raskas vai löysemmän puoleinen? Kyllä tämä on kaikkein kovin kilpailu. Tämä on 1200 kilometriä pikataipaleita. Keskinopeus on 75 kilometriä tunnissa. Ja tämä asfaltti, eli se kertoo sitä, että tiet on tosi mutkaisia. Täällä ei varmasti ole kuin 4 yli 100 metrin suoraa. Eli töitä täällä saa tehdä enemmän kuin muissa MM:issä yhteensä. Mutta huippunopeudet eivät nouse kauhean korkeiksi. Ei ne nouse, että ne muutamat suorat, missä pääsee sen nelosen laittaa päälle, jos ehkä vitosenkin. Huippunopeus ei ole kova, mutta kyllä tämä koko ajan tehdään töitä ja tavallaan se vauhti on kova, kun ajatellaan, että nämä on niin mutkaisia, nämä vuoristotiet, ja silti keskinopeus nousee 75, eli kyllä täällä kova mennään. Kuinka paljon teidän autoon on tehty muutoksia tätä kilpailua varten ja kuinka paljon se on erilainen kuin muualla? 5 viikkoa sitten mä olin ajamassa täällä meidän testikuljettajan insinöörin kanssa, Piantan kanssa, testiä. Yhteensä ajettiin 6 päivää testiä. Meidän auto on muuttunut täysin siihen, mitä se asfaltti oli esimerkiksi Monte Carlossa. Meillä on niin jouset iskuvaimentimet kuin vakaajatkin, aivan erilaisia, siiven asennotkin jopa on muuttunut. Mutta meidän auto on nyt kilometrillä noin 1,6 sekuntia nopeampi kuin Monte Carlossa, mikä tarkoittaa sitä, että me ollaan kehitetty auto oikein huomattavasti. Meidän pitäisi olla nyt periaatteessa kuivalla asfaltilla aivan yhtä nopeita, jollei nopeampi kuin Beugeotti. Onko teidän autonne nyt jo valmis vai onko vielä parantamisen varaa? Ainahan sitä voi tietysti vähän parantaa, mutta mä sanoisin, että nyt ollaan niin lähellä, että se on semmoista hienosäätelyä sitten per kilpailu. Eli kilpailut on aina erilaisia verrattuna toisiinsa. Eli per kilpailu vaihdetaan jousitusta ja hienosäätöä. Muuten mä uskoisin, että auto on valmis. Pikkusen säätövaikeuksia vielä jousituksessa. Sen huomaa aina silloin, kun lähdetään 100%, että mikä on metsässä. Ja edellisellä pätkällä niin mulla jäi 3 päälle, mä oon viimeiset 6 kilometriä 3. Mä en näe, onko se toi selektiivi vai vaihdelaatikko. Se saadaan kuitenkin nopeasti kuntoon. No mä en tiedä, jos se on vaihdelaatikko, niin me ollaan seuraavan pätkän jälkeen Campo de Lorossa, baaripuolella. Miten kulkee, Henkka? Oikein hyvin. Ei ollut huoli. Ollaan vähän yritetty säätää tuota jousitusta kuntoon, kun se yleensä näkee vasta sitten kilpailussa, kun ajetaan 100%, että mikä se todellisuudessa on. Että me ollaan pikkusen pelattu vakailla, mutta... Mikä tällä hetkellä on tilanne? Mä en nyt ihan tarkkaan. Mutta se on johdossa vai? Ja me ollaan joku minuutti 30, minuutti 40 sillä välillä johdetaan, että ainoa mikä tää on todella älytön kilpailu siis. Mulla on nyt taittu yli 4 tuntia pikataipaleita, eli Jyväskylän suurelta periaatteessa tänään. Et tämmösen modernin autolla, niin mun mielestä ei tämmöstä kilpailua voi ajaa. Tää käy kunnon päälle, eikä riitä aivot tähän touhuun. Kiitos. Henri Toivosen onnettomuus vavahdutti rallimaailmaa voimakkaasti. Kansainvälinen autourheilujärjestö piti sen johdosta Korsikalla hätäkokouksen, joka muutti koko lajin ilmettä.
Hurjatehoiset B-ryhmän superautot kiellettiin ja kilpailukalusta tuli jatkossa muistuttamaan paljon lähemmin vakioautoja. Mä oon sitä mieltä, että Henkka tykkäsi kuitenkin pohjimmiltaan B-ryhmän hommasta. Ja ei olisi ollut enää välttämättä niin kiinnostunut rallista A-ryhmä, vaan ehkä olisi siirtynyt sitten kokonaan radalle. Henry was very funny, very nice person, very serious in the same time, very enthusiastic all the time. And I think it's like his driving. He was talent to us naturally. And you know, it's for me, I have so short spots like this in my head, like you know, liking to practice, but after a while fed up and trying to go to dance for a change, to go for a drink, to go. It was really a person who loves to live. Henry was always my Benjamin when I was young, because he was the most funny and spectacular driver in rally sporting. When I was arrived in the for first car in that in the accident, it was like to have lost a part of my love in rally sport.